Puhuisiko yksi päivä persimoneista? Ne on tämmöisiä, tämän näköisiä. Oransseja. Vähän tomaatin näköisiä. Nyt alkaa pehmeitä. Tässä on kuorittuna. Eli kuoret vaan pois ja täällä ei ole mitään kiviä sisällä. Niin. Sitten vaan ääntä kohti. On makeeta ja hyvää. Maistakaa. Pojille kaurapuuroa niin kuin useana aamuna. Ne on ihan puuropoikia. Nostetaan hiljaa tämä purkki, koska muuten alkaa räkyttää taas uudestaan. Tämmösen ostin tuolta kirpparilta, vitosen makso. Mulle tulee joku mummola mieleen tästä, mutta kun mä en saa kiinni, että kumpi mummola. Vai molemmat? Äiskä ei, joo. Eli Liimattila mummola ei, koska äiskä ei muistanut tällaista. Mä vähän epäilinkin, että kyllä se Ratkolan mummola tuli mieleen tästä. Tässä on kuulemma ollut joskus virikaakaota. En lue mitään, mutta semmonen söpö. Torttuja tein vähän luumuhillolla ja sitten osa omena kanelilla, jotka on paljon parempia. Ja puhelinkin tökkii jostain syystä.